Kyllä! Onks nyt sanoa, että se on tots? Onhan se! Pitkästä aikaa pakettien avausta tulille ja vieläpä ihan ajankohtaista. Eli mä oon nyt armeijasta lomilla, niin kuin saattaa ehkä tuolta taustasta vähän näkyä, siellä on jotain armeijavaatteita. Ja tänään tarkoituksena olisi tehdä Team of the Season pakettien avaus. Team of the Seasonit on aina semmonen ajankohta. Se tarkoittaa sitä, että kevät on saapunut, aurinko alkaa pikkuhiljaa porottelemaan ja niin no joo. Totsit tulee aina silloin keväällä ja yleensä silloin on hyvä mieli, joten tänään me tehdään TOTS-pakettien avaus. Mä oon aidosti pitkästä aikaa innoissani Fifasta ja varsinkin näistä totseista. Tänään meillä on muun muassa mahdollisuus saada Team of the Season Teemu Pukki-pelaaja. Ja se olisi kyllä aivan huikeeta saada. Mitäs kaikkia meillä täällä on? Meillä on EFL-totseja, sit meillä on näitä totseja, mitkä ei oo saanut informeja, mä en nyt muista. Siis mä oon oikeesti unohtanut niin kuin monia nimiä. Siis mä oon unohtanut paljon asioita Fifasta, koska siitä on niin pitkä aika, kun mä oon viimeksi oikeesti Fifaa pelannut. Ja siitä on ylipäätänsä niin pitkä aika, kun mä oon edes koskenut pleikkariin, koska mä olin taas vähän yli 4 viikkoa kiinni tuolla armeijassa. Mikä tarkoittaa sitä? Mä en viime lopinlaka pelannut yhtään Fifaa, joten mä en edes muista, koska mä olisin viimeksi pelannut. Ei anneta sen haitata. Meillä on täällä MyPacksissa 19 pakettia. Meillä on yksi Silver Players Pack, jonka lisäksi meillä on ihan peruspaketteja. Sitten meillä on vähän parempia ja täällä meillä on näitä sinisiä paketteja. Premium Gold Players Packia. Niitähän riittää. Ja sitten on myös vähän tämmösiä spesiaalimpia paketteja. Ihan ekana tää Silver Players Pack tästä alta pois. Täältäkin voi tulla totsi. Tänään tavoitteena on saada se totsi. Ei oikeastaan. Se on ainoa tavoite. Niin jo. Okei. Koska jos emme saada totsia, niin sit mä oon pettynyt. Mä todennäköisesti tuun tekemään myös lisää näitä tots-paketin avauksia myös tulevaisuudessa. Mä palaan armeijaan tässä parin viikon päästä takaisin. No joo, kyllä tässä on aikaa. Kyllä tässä on aikaa nyt parin viikon, mulla on parin viikon lomat, joten tässä lomien aikana mä varmasti tuun tekemään useammankin TOTS-pakettien avauksen ja toivotaan, että jossain vaiheessa sieltä tulisi jotain todella hyviä TOTS-pelaajia. Seuraavan paketin seuraava paketti me avataan tällaisella Etelä-Afrikka, mä en tiedä, tää on niinku avaimen perä. Tällaisella me se avataan, eli tuolla pallolla, tuossa on tuommoinen pallo, tosta X:ää, sieltä lähtee Premium Gold Pack pyörimään, ja toivotaan, että sieltä tulee jotain hyvää. Come on, antaa tulla. Hei, sehän on, se on rare pelaaja, se on Amrabat. Muistaako joku legendaarisen Amrabat-pelaajan? Koska Amrabat on kyllä, se on legendaarinen pelaaja. Se oli Fifassakin mun mielestä aikoinaan. Se oli kohtuu nopea. Enää ei kyllä. Nyt näytti olevan 78 pace. Että äijä on selvästi niinku hidastunut tässä vuosien varrella. Niin toki monille käy, mutta oikein tulee niinku dramaattisesti. No mitä sieltä seuraavaksi tulee? Come on. Ei tuu lippua. Se on Schalken toppari Sane. Ois saanut tulla Bayern Münchenin Sane. Se olisi voinut olla ehkä pikkusen parempi kaappaus kuin tämä topparisane. No, joka tapauksessa vielä, ei kun oottakaas, jos me tehdäänkin näin. Ja saadaanko me? Kyllä, yes. Oho, transferlista on taas täynnä. Sitä tarvii karsia. Mä menen heti vähän poistamaan sieltä pelaajia. No niin, nyt ollaan jälleen palattu sorvin ääreen. Eli mä poistin sieltä, en mä nyt laskenut kuinka monta pelaajaa mä quicksellasin sun muuta. Mutta pääasia on se, että nyt me ollaan saatu tilaa sinne. Nyt voidaan jälleen heittää näitä pelaajia transferlistalle. Mulla aika usein käy silleen, kun mä aloitan just pakettien avauksen, mä huomaan, että oho, eihän transferlistalla. Okei, nyt se on 70 itemiä. Ja vielä 30 niin kuin tavallaan, tai 30 siellä on NS-vapaat paikat. Niin kyllä mä uskon, että se riittää tälle päivälle. Jos tänään ei saada totsia, niin se tarkoittaa sitä,
että mä tuun todennäköisesti keräämään vielä enemmän paketteja seuraavaa pakettina vasta varten, koska mä haluun tänä vuonna saada paljon totseja. Se on se juttu, mitä mä oikeesti tältä Fifalta nyt tällä hetkellä kaipaan. Okei, nää on untradeableja, mites saadaanko mitään? Ei, mitään ratkaisuja ei saatu nyt noitten osalta kehiteltyä, joten ne pitää valitettavasti quickselata. Sitten, täältä, tää on muuten, en tiedä tunnistaako kukaan, avataan tää tällä, mä siltään kohteelle pientä storia. Tämä on legendaarinen puuhamaa muki, jolla mä muistan Snipuks aikoinaan, kun itse asiassa asu tässä huoneessa. Niin tota, oho, hei! Espanjalainen oikea laitapakki, sehän on Azpilicueta, eikö olekin? Kyllä, 84 rating, ensimmäiset taulut tästä paketin avauksesta. Ihan fine, varsinkin tosta paketista. Olisi se tietysti ollut komiaa saada joku totsi, mutta kyllä mä ehdottomasti tän otan ilomielin vastaan. Niin, sitä olin selittämässä tästä puuhamaa mukista. Aikoinaan, kun Snipuks mun veli asui tässä huoneessa, se teki pakettien avauksia, se aina joi vettä. Yleensä semmoisista läpinäkyvistä mukeista, mutta välillä myös tällaisesta puuhamaa mukista. Ja tota, no, tää on se sama muki. Tai en tiedä, onko tää se sama. Meillä taitaa näitä olla 2-3, joten mut kuitenkin samanlainen muki, millä veljeni aikoinaan myös tota noin, niin teki näitä pakettien avauksia. Nyt meillä on 11 pakettia jäljellä. Ei oo totsia vielä tullut. Enkä mä nyt tietenkään ihan vielä sitä silleen niinku vaadikkaa. Meillä on ne parhaat paketit vielä avaamatta. Jumbo Card Pack, 10 tonnin paketti. Se on seuraavaksi vuorossa. Azpilicueta on tämän hetken paras pelaaja, mitä me ollaan saatu. Täältäkään ei totsia tule, mutta se on ranskalainen LM Bayern Münchenistä. Sehän on Kingsley Coman, 84 rating. Comanilla on kyllä kivat statsit, sen mä sanon. 93 pace. Se on aika kiva ja muutenkin ehdottomasti dribbling on hyvä, shooting ihan ok. Et niinku, tää on nyt toinen taulullinen pelaaja tässä pakettien avauksessa. Kyllä me se tot saadaan. Kyllä tästä enteili. Tää askel askeleelta menee parempaan suuntaan tää pakettien avaus. Ja sit jossain vaiheessa sieltä tulee ne siniset flairit, tai miksikin ne haluaa kutsua. Ja sitten, tosta nenällä. En tiedä, mitä siinä kävi. Mutta nyt, siniset, anna tulla. Kyllä! Oksit sanoo, että se on tots. Onhan se! Espanja, RM! Manchester Citystä! Ei se ei ole. Joo. Joo, ei se ole tots. UEFA Champions League Rare-pelaaja. Oh. Nää on niin trolleja oikein. Siis mä en ois nähny millainen tots-animaatio tässä FIFAs on. Mä en oo kattonu. Et niinku, jos nyt, siis mä haluun, koska mä haluun nähdä sen tässä paketin avauksessa omiin silmiin ensimmäistä kertaa. Mä haluun, että se tapahtuu. Tää oli kyllä aika pohjanoteraus. Ferran Torres, UEFA Champions League Rare-pelaaja. Se ei ollut se, mitä me tultiin nyt hakemaan. Hei, otetaan Gold Players Pack tähän väliin. Tää on 10 tonin paketti. Nyt jos tulee siniset flairit, niin mä en edes innostu. Ennen kuin se on totsi, mä en innostu. Se on siniset flairit taas. Se voi olla tots, mutta ei todellakaan oo. Se on Carlos Tevez, legendaija. Koska Tevez on muuten oikeesti legenda. Mut niinku, niin. Ja sieltäkin tuli UEFA Champions League pelaaja. Joo. Mä en enää innostu noista. Kyllä mä silti uskon, että me saadaan se tots vielä jostain. Mut mä en niinku, mä en enää innostu silleen niinku ihan tavallaan niinku, miten mä sen selittäisin? Mä en aio innostua sille niinku, mä en aio yli innostua noista paketeista, sanotaanko näin. No nyt sieltä ei tuu sinisiä flairejä. Se on ihan peruspelaaja. Se on Lozano.
vähän kyllä jäi toi Ferran Torres. Siis mä olin ihan haipeissa. Mä olin silleen, että mä olin ihan varma, kun sieltä tulee vielä se lippukin ja kaikkea, mutta ei. Ei tällä kertaa. Mites nää? Saadaanko vaihdettua? Kyllä. Thomas. Lähteekö Thomas vielä? Juu, kaikki lähti. 80 itemiä transferlistalla ja vielä olisi kuinka monta pakettia? Meillä on 7 pakettia. Alright. Viimeinen Jumbo Premium Gold Pack lähtee nyt. Come on. Anna tulla jotain. Getson Fernandes. Tässä ei ole kuin yksi vaihtoehto. Vuosia sitten mä käytin pakettien avauksissa semmoista niin kutsuttua seppohattua päässä. Eli Taalasmaan Sepolla salkkareissa oli aikoinaan tämän tyyppinen hattu. Se oli vaan niin kuin eri värinen. Mutta tää on niin kuin se viimeinen keino, millä me voidaan se totsi saada. Tiedättekö te, kun vanhoilla ihmisillä on näitä? Tai en mä halua sanoa, että vanhoilla voihan niitä olla ihan kenellä vaan. Mutta päivän ensimmäinen Premium Gold Players Packi tosta. Noniin. Tää ei voi tuoda huonoa onnea. Come on! Nyt! Vitsit. Okei, se on Espanja. Se on RP Barsasta. Sehän on tämä Sergi Roberto, joo. Mut Seppo Hattu, kyllä mä vähän enemmän nyt odotin tästä. Kyllä mä vähän enemmän nyt odotin. Okei, saadaanko me laitettua nää? Okei, me ei saada. Mulla on Roberto ja se menee nyt niinku. Mun täytyy se quickselata. No olipa huono paketti. Se oli nyt pohjanoteraus. Ei tässä auta tähän väliin, kun ottaa taas yhden paketin ajaksi pois tää lakki tai hattu ja avata tästä ihan normaalisti. Jos en mä tänään saa totsia, mä oon pettynyt. Ei manata vielä. Laimer. No laimee tää ainakin oli tää paketti, sen mä voin sanoa. Mä en halua luovuttaa vielä. Vielä ei oo sen aika. Mites nää? Saadaanko me näitä? Saadaan näköjään. Valleho lähtee tonne. No antaa näitten nyt mennä, ei viedä teidän katsojien koko päivää siinä, että me quickseellaan pelaajia. Nyt! Seppohan tulee vielä yksi chanssi. Premium Gold Players Pack. Tosta. Come on, viimeinen tällainen paketti tältä päivältä. Nyt se tots. Anna se tots. Ei. Se on kuin, no joo. Näitä me ollaan saatu näitä tauluja tänään. Mutta ei tarpeeksi hyviä. Seppo Hattu lähtee nyt pois. Ja mitä me keksitään? Meillä on muutama paketti, muutama olien korsi vielä tälle päivälle jäljellä. Mitä me keksitään, että me saadaan se totsi? Mitä me keksitään? Tämän mä oon tehnyt ennenkin. Mutta nyt me laitetaan Barcelonan tämmönen käteen. Ja sitten tällaisella pokaalilla avataan seuraava paketti. Jumbo Premium Gold Players. Paketti. Tällä pallolla. Se on totsi. Sen on oltava totsi. Tässä ei oo muuta vaihtoehtoa. Come on! Sininen, oot totsi. Ei! Siis, tää on ihan käsittämätön tää koko. Siis sanattomaksi vetää. Kolmas paketti, mistä tuli siniset flairit. Eihän tässä niinku. EA, miksi te olette tehneet tämän FIFAn niin, että joka ikinen pelaaja on ikään kuin specialkortti, mut sitten ei oo. Et niinku. Rare Electrum Players paketti. Mä en katso sitä, mutta veikkaan, et eipä siitäkään mitään apua. Mä lasken 5. 1,
2, 3, 4 ja 5. Katsotaan. Kruuse, näin just. Luojan kiitos, mitä paketteja. Luojan kiitos. Herra Jumala piti sanoa. Siis sanattomaksi vetää, niin kuin näette. Suusta ei tule mitään järkevää enää. Muuta kuin search in your dest. Ja sekä ei tullut mun suusta, se tuli paketista. Niin kuin näin, siis ei mitään järkevää tule enää. Rare Mixed Players -paketti, viimeinen paketti tältä päivältä. Mä oon pettynyt, jos ei nyt tule jotain hyvää. Come on! Mesut Özil. Ei. Ei näin.